Tyypit, teidän on pakko tulla katsomaan tätä. Cruz oli juuri pistänyt päänsä sisään koppiin, jossa Tiago ja minä pelasimme korttia. Hänen silmissään oli se villi katse, joka Cruzille tuli vain silloin, kun hän voitti käden tai kun hänen hevosensa vei suuren potin raviradalla. Koska olimme keskellä valtamerta rapuveneen kyydissä, tiesin, ettei hän ollut tullut kertomaan meille ravihevosista. Olimme sadonkorjuukauden loppupuolella. Viimeinen saaliimme oli ollut odotettua heikompi. Me 3 kiistelimme siitä, pitäisikö meidän lähteä vielä kerran merelle yrittämään isompaa tienestiä vai jäädä satamaan. Tiago ja minä äänestimme satamaan jäämisen puolesta. Cruz oli ainoa vastustaja. Cruz tarvitsi rahaa, mutta Cruz tarvitsi aina rahaa, eikä se ollut riittävä syy ottaa riskiä. Sääjärjestelmä oli ilmoittanut kauden loppupuolen hirmumyrskystä, joka oli tulossa suoraan lähtösatamamme läheltä. Kun Tiago ja minä näimme sen selvänä huonona enteenä, Cruz sanoi, että se voisi olla meidän pelastuksemme. Hänen ajatuksensa oli, että jos kiertäisimme myrskyn, olisimme yksi harvoista veneistä rapurikkailla vesillä. Ei kilpailua. Ja koska kausi oli loppumassa, voisimme täyttää ruuman niin täyteen rapuja kuin veneemme kantaisi. Se kuulosti jo hieman vakuuttavammalta. Cruz ei koskaan hyväksynyt kyllä vastaukseksi, vaan jatkoi kertomalla, että hän oli nähnyt unen, jossa meidän seuraava reissumme olisi poikkeuksellinen. Hän väitti sen olleen niin elävä, että hän pystyy aistimaan meren tuoksun. Näin äitini rannalla, hän vilkutti minulle. Ihan kuin hän olisi ollut siinä. Hän ei koskaan selittänyt, miksi matkasta tulisi erityinen, mutta Cruz oli kuin pitbull, kun hän tarttui johonkin ajatukseen, hän ei päästänyt irti. Kun olimme varmistaneet myrskyn radan ja keskustelleet vielä yhdestä reissusta, päätimme ottaa riskin. Mutta jos asiat menisivät pieleen, sään, tyhjien verkkojen tai Jumalan tahdon takia, palaisimme satamaan. Lastasimme Simonkin ja lähdimme merelle. Asiat alkoivat mennä pieleen heti. Monk oli ikivanha ja oikukas. Elektroniikkamme toimi kuin mafioso rakennustyömaalla, paikalla, muttei välttämättä töissä. Pienet asiat veneessä vaativat jatkuvasti korjaamista, mikä vei huomiomme tärkeämmistä tehtävistä. Vinssi hajosi ja jouduimme korjaamaan sen lennossa. 1000 pienen ongelman kuolema. Pahempaa oli, että 1 päivän jälkeen kuulimme myrskyn radan muuttuneen. Sen sijaan, että se olisi hipaissut rannikkoa ja kääntynyt takaisin Atlantille, myrsky, hurrikaani Maria, oli kääntynyt suoraan Meksikonlahdelle. Olimme pysytelleet turvallisen etäisyyden päässä, mutta se ei estänyt vettä kuohumasta. Marian myrskyallot paiskoivat meitä pitkin kantta. En ole huolissani, Cruz sanoi rullatessaan savuketta. Äitini nimi on Maria. Se on hyvä enne. Maria on myös äitini toinen nimi, sanoin. Hän nauroi. Näetkö, tuplahyvä enne. Me vedetään merestä enemmän rapuja kuin Vegasin bordelleissa syyliä. Hän saattoi olla oikeilla jäljillä. Kun pääsimme myrskyn ulkoreunan ohi, vesi tyyntyy. Saavuimme kohteeseemme vahingoittumatta, ja verkkomme nousivat merestä täynnä. Se oli paras saalis, jonka olimme koskaan tehneet. Ehkä Cruzin uni olikin ollut enne. Mitä siellä on? Kysyy Tiago, kapteenimme, laskiessaan kortin pöytään. Jokohan taas joku merenneito? Kysyin vastatakseni Tiagon siirtoon. Tiedän mitä näin, mutta ei. Tämä on oudompaa. Olen nähnyt kaikenlaista merellä, mutta tämä vie kyllä kakun, Cruz sanoi. Se riitti herättämään uteliaisuutemme. Cruz oli ollut merimiehenä pidempään kuin me kaikki yhteensä. Hän oli todellakin nähnyt kaikenlaista. Tiago ja minä laskimme kortit käsistämme ja nousimme kannelle. Kova tuuli oli alkanut nousta,
ja heti kun astuimme kannelle, lämpötila putosi ainakin 10 asteella. Nostin takinkaulustani suojaksi kylmää vastaan. Huomasin jotakin kaukana. Ensin luulin sitä toiseksi laivaksi, mutta jokin siinä oli väärin, Cruz sanoi johdattaen meidät kaiteelle ja osoittaen horisonttiin. Näettekö? Näytti siltä, että varjo liikkui hitaasti horisontissa. Paljain silmin se näytti aivan veneeltä. Yrititkö kutsua sitä radiolla? Kysyin. Hän pudisti päätään. Ei sillä ole väliä, koska tuo ei ole vene, hän sanoi antaen minulle kaukoputken. Nostin sen silmilleni, löysin sumean kohteen ja säädin tarkennusta, kunnes näin jotain todella uskomatonta. Onko tuo talo? Tiago nappasi kaukoputken minulta ja vihelsi matalasti. No tuota ei näe joka päivä. Keskellä valtamerta kellui harmaavalkoinen kaksikerroksinen bungalow. Katto oli osittain repeytynyt irti, suuri osa kattotiilistä puuttui, mutta muuten talo oli ehjä. Jopa suuri kuisti oli edelleen kiinni. Se näytti siltä kuin Jumala olisi itse asettanut sen siihen. Mitä helvettiä? Kysyin sanattomana. Hurrikaanin roskaa. Ehkä nousuvesi tempaisi sen mukaansa. Cruz sanoi. Rantataloja huuhtoutuu mereen kaiken aikaa. Mutta ne eivät pysy ehjinä. Tämä kelluu suorassa, kuin sen kuuluisi olla tuossa, Tiago sanoi. Kuvitelkaa kuinka paljon tämä maksaisi Airbnb:ssä 360 asteen merinäköala, Cruz vitsaili. Nauroimme kaikki. Yläpuolella välähti salama ja kaukainen ukkosen jyrähdys kiiri taivaan halki. Katsoin Tiagoon, joka vain kohautti olkapäitään. Voi olla myrskyn jälkikaikuja. En usko, että tuo kestää toista myrskyä, sanoin. Pitäisikö meidän käydä katsomassa sitä lähempää? Cruz kysyy. Meidän pitäisi ilmoittaa siitä viranomaisille, Tiago sanoi. En näe, mitä hyötyä olisi mennä itse. Missä seikkailumieli on? Ei me voida nousta siihen, sanoin. Ei se voi olla tarpeeksi vakaa. Jumala ei, Tiago sanoi. Jos astumme sille, koko höskä kaatuu. Niin kuin jäävuori, kun se kiepsahtaa ympäri. Ja Monk olisi aivan sen vieressä, kuka tietää miten tämä vanha rouva reagoisi, jos vesimassat liikkuvat niin rajusti. Älä viitsi, Cruz sanoi ja löi kädellään ohjaamon seinää. Kumeat hunk kaikui veden yli. Tämä kaunotar on melkein tuhoutumaton. Jättiläiskalmari voisi hyökätä ja tämä paatti pysyisi kasassa sen verran, että se toisi meidät satamaan ja olisi viikossa taas merikelpoinen. Se sama jättiläiskalmari, jonka muka näit viime vuonna. Tiago sanoi. Isompikin. Otin kaukoputken takaisin. Kukkaruukut olivat edelleen ikkunoiden edessä. Yritin kuvitella, mitä kukkia niissä oli. Ne näyttivät jaloleinikiltä, kun näin hahmon liikkuvan ikkunassa. Voi paska, sanoin laskien kaukoputken. Siellä on joku sisällä. Mitä? Anna katsotaan, Tiago sanoi napaten sen. Missä näit hänet? Etuikkunassa. Joku käveli ohi. Haen kiikarit, Cruz sanoi ja katosi kannen alle. Talojen huuhtoutuminen merelle tuossa kunnossa on jo astronomisen epätodennäköistä, Tiago sanoi päätään pudistaen. Mutta ihminen talon sisällä. Todennäköisempää olisi, että joutuisimme valaan nielaisemiksi. Herran Jumala! Siellä todellakin on joku. Löin häntä olkapäähän innostuneena. Sanoinhan. Hän näki sen myös. Cruz kysyy palatessaan. Hän nosti kiikarit kasvoilleen. Missä? Toisessa etuikkunassa.
Niiden jaloleinikkien kohdalla, Tiago sanoi ja vahvisti kukkatietoni. Cruz etsi oikean ikkunan. Sääti tarkennusta ja alkoi kiljua. Voi helvetti! Ne vilkuttaa meille. Katsokaa! Tiago nosti kaukoputken uudestaan. No johan nyt! Salama välähti taas. Katsoin taivaalle ja näin myrskypilvien kerääntyvän sekä talon että laivamme ylle. Kauempana näin jo kovaa, seinämäistä sadetta. Jos tuo tulee päälle. Sanoin, enkä tarvinnut jatkaa lausetta, me kaikki ymmärsimme. Meidän täytyy mennä pelastamaan heidät, Cruz sanoi. Ehkä meidän pitäisi kutsua rannikkovartiosto. Tiago sanoi. He eivät ikinä ehtisi ajoissa, sanoin. Tiago mietti pitkään. Hän oli kapteeni, päätös oli hänen. Me luotimme häneen elämillämme. Annan rannikkovartiostolle ilmoituksen, hän sanoi. Kysyn heidän mielipiteensä. Hän ehti juuri siirtyä ohjaamoon, kun tunsimme hiuksiemme nousevan pystyyn. Sitten salama iski monkiin. Ääni oli kuin tykinlaukaus, ja vene heilahti rajusti. Ohjauspaneelista kuului elektroninen rääkäisy ja sen jälkeen huolestuttava musta savupuhahdus. Kaikki valot sammuivat. Kun olimme varmoja, ettei Zeus aikonut iskeä uudestaan, nousimme lattialta ja arvioimme vahingot. 3 hengen miehistössä jokaisella on ylimääräisiä vastuualueita. Cruz meni tarkistamaan moottorin, kun taas Tiago ja minä tutkimme radion ja navigointilaitteet. Jos elektroniikka oli palanut, emme olisi ainoita pulaan jääneitä. Vittu, Tiago mutisi radio ronkkiessaan. Radio on kuollut. Vittu. Navigointilaitteiden kanssa sain lopulta edistystä. Kun ne heräsivät henkiin, tunsin helpotusta, jota on vaikea kuvailla. Käännyin Tiagon puoleen leveä hymy kasvoillani. Jos Cruz palaa ja sanoo, että moottori on kunnossa, voimme ainakin löytää tien kotiin. Herra meitä auttakoon, Tiago sanoi ja teki ristinmerkin. Ja kiitä myös hyviä moottoreita, Cruz sanoi palatessaan. Radio. Pois pelistä, sanoin. Paska. Hän huokaisi. Meidän on pakko hakea ne ihmiset nyt, Tiago. En halua kuulostaa kapinan lietsomiselta, mutta olen samaa mieltä. Jos radio on rikki, me olemme ainoat maailmassa, jotka tietävät heidän olevan siellä. Tiago huokaisi ja nyökkäsi. En pidä tästä, mutta en voi kiistellä vastaan. Vien meidät lähemmäs. Laittakaa liivit päälle ja valmistelkaa pelastusrenkaat. Aye, Cruz sanoi ja katosi varusteille. Heti kun hän lähti, Tiago katsoi minua. Et voi heittää kapinajuttuja edes vitsinä. Anna anteeksi, sanoin. Olen hermostunut. Mutta tämä voi olla vaarallista, hän sanoi ja katsoi suuntaan, jonne Cruz oli mennyt. Uskon, että hänellä on isoja rahaongelmia satamassa. Ja kun ihminen on nurkassa, hän tekee typeriä riskejä. Hän voi romahtaa ja vetää meidät mukanaan. Ymmärrän, sanoin. Yritän vain keventää tunnelmaa. Kevennä järkevästi, hän sanoi. Kun epäilyttää, ei ole mitään epäilystä. Selvä. Nyökkäsin ja lähdin valmistautumaan. Tiago käynnisti moottorit ja suuntasi kohti kelluvaa taloa. Taivas jyrisi ja välähteli kuin olisi vihainen meille henkilökohtaisesti. Menimme kohti tuntematonta. Menin kaiteelle ja katselin taloa, joka tuli yhä lähemmäs. Cruz tuli vierelleni ja ojensi minulle pelastusliivin. Kiitin ja puin sen päälle. Hän jäi tuijottamaan taloa.
Onko mitään mahdollisuutta, että tämä on joukkoharhaa? Hän kysyy. Mikä vain on mahdollista, sanoin osoittaen kelluvaa rakennusta. Jos tämä on mahdollista, mikä vain on? Onkohan siellä mitään arvokasta sisällä? Hän kysyi ja hymyili, kun katsoin häntä vihaisesti. Hei, tämä on teknisesti pelastusoperaatio. Me emme mene taloon, sanoin ja nostin pelastusrengasta. Heitetään nämä ja vedetään heidät sisään, kuten rapusaalis. Hiljaisuus laskeutui, kun Tiago ohjasi veneen tarkkaan aaltojen läpi. Mitä lähemmäs pääsimme, sitä enemmän näimme myrskyn aiheuttamia vaurioita. Talon alapohja oli repeytynyt irti perustuksista. Lautoja oli vääntynyt ja katkennut. Ikkunat olivat haljenneet ja näyttivät siltä kuin talolla olisi terävät hampaat. Etuovi oli suljettu, mutta saanut rajusti osumaa. Tiago hidasti vauhtia noin 20 jaardin päässä. Tuuli voimistui jälleen ja Monk keinui yhä raskaammin. Saderintama lähestyi uhkaavasti. 15 minuutin kuluttua olisimme sen keskellä, ja Monk saattaisi paiskautua taloa vasten kohtalokkain seurauksin. Monk pysähtyy. Tiago liittyy seuraamme kaiteelle. Miten ihmeessä tämä kelluu yhä? Ehkä jotain kelluvaa jäi alle, sanoin. Tai tämä on ihme. On vain onnea, Cruz sanoi. Jos olisimme kasinolla, tuo mulkku olisi juuri voittanut jättipotin viereiseltä pelikoneelta. Usko pois. Tiago muodosti käsillään torven. Haloo. Odotimme vastausta, mutta mitään ei kuulunut. Vain salaman välähdys ja ukkosen tärisyttävä jyrähdys. Sadeseinä oli jo hyvin lähellä. Ei tarpeeksi lähellä, Cruz sanoi. He eivät kuule. Heidän täytyy nähdä meidät, Tiago sanoi. Haloo. Onko ketään? Ei vastausta. Monk keinui veden mukana. Kuulimme vain aaltojen liplatuksen. Vien meidät hieman lähemmäs, Tiago sanoi. Pitäkää silmät auki. Cruz ja minä tähystimme taloa. Nyökkäsin sitä kohti. Entä jos meillä todella oli joukkoharha? Kyllä siellä ihmisiä on. Ehkä he ovat loukkaantuneet. Onhan heillä hätätilanne, sanoin viitaten taloon. Ei, siis oikeasti loukkaantuneet. Aallot paiskovat tätä taloa jatkuvasti. Lattian ei pitäisi enää kestää. Tavarat lentävät ympäriinsä. Joku voi olla tajuton. Haluat mennä sisään? En halua, hän sanoi. Mutta voi olla, että on pakko. Hetken päästä hän jatkoi, jos tämä olisi sinun perheesi. Oli vaikea väittää vastaan. Kun tuijotin taloa, aloin nauraa hämmentyneenä. Mitä helvettiä oikein katselin? Oli kuin todellisuus olisi alkanut purkautua. Tarinat vanhoista merimiehistä alkoivat tuntua järkeviltä, kaikki ne merineidot ja hirviöt, joista tiede oli tehnyt pilkkaa. Ja nyt seisoimme rapuveneen kannella katsomassa kelluvaa taloa keskellä merta. Me etenimme hitaasti kuin kilpikonna kohti taloa. Puristin kaiteesta niin lujaa, että rystyseni olivat valkoiset. Haloo! Cruz huusi. Onko ketään? Hiljaisuus. Aallot löivät taloa vasten, talon rakenteet valittivat ja natisevat. Sitten etuovi aukesi. Hahmo ilmestyy näkyviin. Hei! Me olemme täällä auttamassa. Cruz huusi. Pääsetkö kuistille? En, kuului heikko naisen ääni. En voi. Cruz kääntyy minuun. Ehkä se on liian vaarallista. Jos hän putoaisi läpi,
hän jäisi vangiksi kylmään veteen. Ei selviäisi hetkeäkään. Onko siellä ketään muuta? Tiago huusi. On. En saa heitä liikkumaan. He ovat loukkaantuneet. Selvä, odota hetki, Cruz huusi. Me tuomme apua. Tiago kääntyy Cruzille. En voi tuoda monkkia yhtään lähemmäs. Meillä on pelastuslautta, Cruz sanoi. Se on meidän ainoa lautta. Miten vedämme sen takaisin laivaan pelastuksen jälkeen? Mihin säilytämme sen, kun se on täynnä ilmaa? Irrotamme sen ja suuntaamme rantaan. Nuo ihmiset tarvitsevat lääkärin heti, Cruz sanoi. Ellei joku teistä satu olemaan lääkäri ja ole kertonut siitä. Jos jätämme lautan, asetamme itsemme vaaraan. Myrsky voimistuu. Siltä se kuulostikin, taas yksi salaman välähdys ja ukkosen jyrähdys ravisteli monkkia. Emme voi jättää heitä. Tämä riskeeraa meidän kaikkien hengen, heidän ja meidän. Kaikki on riskiä, Cruz sanoi korottaen ääntään. Nopat ovat meidän käsissämme. Tätä peliä ei voi jättää kesken. Katsoin Tiagoon ja pudistin päätäni. Ei ole hyviä vaihtoehtoja. Tiago kääntyi pois, kiroili portugaliksi ja repi hiuksiaan. Hän palasi syvään hengittäen. Ei olisi pitänyt lähteä merelle. En halunnutkaan. Ääni päässäni huusi, että jäädään satamaan. Minunkin, sanoin ja katsoin Cruzia. Mutta me kaikki päätimme yhdessä. Nyt meidän täytyy päättää yhdessä taas. Minä äänestän sitä, että mennään, Cruz sanoi. Keskeytetään reissu. Saalis on ollut tähän asti hyvä, riittävästi kulujen kattamiseen. Lisäksi tästä saadaan uutinen, joka tuo meille lisää asiakkaita. Hän osasi vedota sekä sydämeen että järkeen. Minä nyökkäsin. Olen samaa mieltä. En pystyisi elämään itseni kanssa, jos emme edes yrittäisi. Tämä on juuri sellainen päätös, joka seuraa hautaan asti. Katsoin Tiagoa silmiin. Anteeksi, mutta... Ei, Tiago sanoi ja laski kätensä olkapäälleni. En minäkään voi olla välittämättä. Mutta meidän täytyy pitää kiirettä. Myrsky pahenee. Kyllä me tämä selvitämme, Kapu, Cruz sanoi. Sisään ja ulos kuin erikoisjoukot. Tiago nyökkäsi. Hakekaa lautta. Sidomme köyden sen ja monkin väliin. Haette heidät ja palaatte heti. Älkää menkö taloon sisälle. Meillä on korkeintaan 10 minuuttia ennen kuin sade saavuttaa meidät. Liikkeelle. Me ryhdyimme toimintaan. Cruz laski lautan veteen, minä keräsin tarvittavat välineet, mukaan lukien Liithermanin, jota pidin aina taskussa. Lautta saatiin vesille ja Tiago heitti köyden. Sidoin sen kaiteeseen tiukalla solmulla. Aloimme lähestyä taloa. Mitä lähemmäs pääsimme, sitä pahemmin talo näytti kärsineen. Maali oli irronnut, ikkunat olivat rikki, seinissä oli aukkoja. Talo näytti niin vääristyneeltä, etten käsittänyt miten se oli voinut selvitä merelle asti. Haloo, Cruz huusi. Kuuleeko kukaan? Ei vastausta. Missä helvetissä hän on? Ehkä hän kihartaa hiuksiaan, sanoin yrittäen keventää tunnelmaa. Ei toiminut. Nainen. Voitko tulla ovelle uudelleen? Hiljaisuus. Olimme aivan kuistin portaiden edessä. Vesi loiskui rappusille, puu oli turvonnutta ja näytti vaarallisen heikolta. Ajatus siitä, että astuisin niille, jäykisti vartaloni.
Salama iski, kauhea välähdys, jonka jälkeen ukkonen jyrisi kuin jättiläisen karjaisu. Myrskyrintama oli juuri talon kohdalla. Naisen sisällä olisi tehtävä nopea päätös, tai talo uppoaisi. Tönäisin Cruzia. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Jokin ei ole oikein, hän sanoi. Meidän on ehkä pakko mennä sisään. Olin tiennyt tämän tulevan. Ruumiini värisi kauttaaltaan. Katsahdin kuistiin. Jos kurottaisin, voisin tarttua kaiteeseen. Yläkerrasta kuului naisen kauhunhuuto. Cruz katsoi minua, ja minä tartuin kaiteeseen ja vedin meidät lähemmäs. Cruz hyppäsi lautan reunalta kuistille. Lautta keinahti, ja muutama lauta irtosi ja putosi mereen. Cruz pysyy kuivana. Mene, sanoin. Ole varovainen. Cruz asteli horjuen, piti kiinni seinästä ja avasi etuoven. Aaltojen liikkuessa talo keinui rajusti. Hän katosi pimeyteen. Nielaisin vaikeasti. Katsoin Monkia, Tiago seisoi kaiteella ja oli sitonut köyden veneeseen. Hän tarkkaili taivasta. Saderintama oli aivan vieressä. Näin Cruzin vilahtavan ikkunan ohi. Hän ei ollut löytänyt ketään alakerrasta. Hän palasi ovelle. Ei ketään täällä. Menen ylös. Kun pääset ylös, tule ikkunalle. Selvä, hän sanoi ja katosi pimeään. Katsoin Tiagoon ja kohautin olkapäitä. Hän näytti hermostuneelta, jopa kauhuissaan. Hänen sormensa rummuttivat kaidetta, kuin hermostunut rytmikkö yrittäisi muistella kappaletta. Sade alkoi läikkyä talon ympärillä. Aallot ryskyivät entistä voimakkaammin. Jokainen aalto sai talon natisemaan kuin se olisi elossa. Kuisti alkoi hajota lauta kerrallaan. Cruz. Mikä siellä kestää? Huusin. Ei vastausta. Cruz. Yläkerran ikkuna paiskautui auki. Cruz ilmestyi näkyviin, silmät villinä ja suupielet korvissa. Sun on pakko nähdä tämä. Mitä? Miksi? Tule vain. Luota. Missä nainen on? Hän pamautti ikkunan kiinni. Katsoin Monkia. Tiago huusi ja osoitti jotain kaukana. Se oli vesipatsas, nouseva pyörre. Vittu. Cruz. Vesipatsas. Hän ei palannut ikkunaan. Minun oli mentävä taloon. Tartuin kuistin kaiteeseen ja vedin lautan aivan reunan viereen. Sade koveni pisaroista rankkasateeksi. Heittäydyin lautan reunalta kuistille, liukas puu meinasi viedä minut mukanaan mereen. Pysyin pystyssä vain vaivoin. Vedettyäni lautan mahdollisimman pitkälle kuistin reunaa vasten, etsin löysän köydenpätkän. Sidoin sen kiireellä lautan kaiteesta kuistin pystypuuhun. Solmu ei ollut kaunein, mutta sen piti riittää. Jos lautta lähtisi irti, me olisimme jumissa. Me kuolisimme sinne. Ryntäsin ovelle ja tempaisin sen auki. Astuin sisälle ja heti huomasin, ettei talo enää heilunut aallokossa. Seisoin vakaalla lattialla. Ei näkyviä myrskyn jälkiä. Ei pimeyttä. Ei kosteaa, homeista hajua. Vaan voin haistaa paistetut chile rellenot keittiössä. Vatsani kurni ja hetken tunsin oloni lapseksi. Keittiössä kokoomuskaava äitini hyräili vanhoja swing-kappaleita. Sitten kuulin hyräilyn. Samassa huomasin, että talo oli täynnä auringonvaloa. Se ei voinut olla mahdollista. Ulkona riehui vesipatsas,
salamat iskivät vieressä ja myrsky oli keskellämme. Ämi Pekuena Querida, voitko tulla auttamaan minua? Se oli äitini ääni. Miksi helvetissä kuulin äitini äänen? Oletko nälkäinen? Teen ylimääräisen annoksen, hän sanoi murteisella englannillaan. Tule, Tsico Querido. Ei ikinä. Kuulin töminää yläkerrasta. Cruz. Peräännyin olohuoneesta ja juoksin portaat ylös. Toinen kerros näytti täysin erilaiselta kuin alakerta, kuin kahdesta eri talosta olisi koottu yksi. Cruz. Täällä, hän huusi käytävän päästä. Avasin oven ja löysin hänet penkomassa lipaston laatikoita. Sängyllä oli pieni omaisuus. Rahaa, koruja, kultaesineitä. Hän repi uuden laatikon auki ja nauroi hysteerisesti. Hän nosti esiin kourallisen satasia. Cruz, mitä helvettiä sinä teet? Kaikki laatikot ovat täynnä arvoesineitä. Kaikki. Helvetin onnenpotku. Tämä ratkaisee kaikki ongelmani, mies. Joku kuuli rukoukseni. Missä nainen on? Mitä? Nainen, Cruz. Missä hän on? En tiedä. Kuulin hänet yläkerrassa, mutta kun tulin tänne, hän oli poissa. Mutta sitten löysin tämän kaiken. Cruz, meidän täytyy löytää hänet ja päästä helvettiin täältä. Vesipatsas on jo lähellä, ei ole aikaa. Okei, odota, hän sanoi ja repi tyynystä päällisen. Hän täytti sen kaikella, mitä oli kerännyt, ja heitti sen olalleen kuin joulupukin rikollinen versio. Valmista. Kun tulit sisälle, oliko keittiössä ketään? Mitä tarkoitat? Minä kuulin äitini keittiössä. Cruz jähmettyy. Näkitkö hänet? En. Mutta hän puhui minulle. Pyysi auttamaan ruuan kanssa. Miksi? Minä kuulin oman äitini, hän sanoi hiljaa. Täällä yläkerrassa. Hän itki isästäni. Katsoin häntä jähmettyneenä. Näkitkö? Kyllä. Haistoin hänen hajuveden. Sen saman, jota vihasin lapsena. Hän meni tähän huoneeseen ja minä seurasin. Mutta hän ei ole täällä. Ei. Mutta hänen täytyy olla, koska kun tulin tänne, laatikko oli auki. Hän pudotti tyynypussin hetkeksi ja ravisteli päätään kuin yrittäisi karistaa todellisuuden. Mitä helvettiä äitini tekee täällä? Käytävästä kuului pitkä, hidas narina, kuin joku yrittäisi hiipiä ylös portaita huomaamatta. Hetkeksi luulin sitä Tiagoksi, mutta sitten tajusin, miten hän olisi voinut päästä taloon. Hohalloo! Naisen ääni kutsui. Oletteko täällä auttamassa minua? Katsoin Cruzia ja kuiskasin, missä helvetissä hän on piileskellyt. Toinen hidas askel portaissa. Joka soluni huusi, ettei tämä ollut enää ihminen. Cruz yritti vakuuttaa itsensä, ei. Ei tämä voi olla. Ei mikään tässä paikassa ole järkevää. Sihahdin. Ajattele. Ehkä talo ei huuhtoutunut mereen. Ehkä tämä on jokin paikka, jokin merellä oleva kummituspaikka, ja talo on vain sen ilmentymä. Ja nainen ei ole nainen, lisäsin. Cruz oli juuri sanomassa jotain, kun käytävästä kuului 2 kovaa tömähdystä. Nainen oli päässyt ylös. Aiotteko auttaa minua, nainen sanoi lempeällä mutta oudon murtuneella äänellä, vai täytyykö minun kertoa äideillenne, että olette olleet tuhmia poikia? Sana poikia muuttui matalaksi, täynnä vihaa. Vittu, Cruz kuiskasi.
Mitä me tehdään? Meidän on päästävä ulos. Nyt heti. Mutta portaat ovat tukossa. Avasin ikkunan rajusti. Ylempi puolisko näytti edelleen aurinkoisen päivän. Alempi puolisko paljasti totuuden. Rankkasade, mustat aallot ja talon repeävät seinät. Cruz tuijotti sitä. Mitä helvettiä tämä paikka on? Et kai ole jättämässä minua tänne yksin, nainen kysyy hennolla äänellä. Sitten kuului ääni, jota en unohda koskaan, märät imukupit tarttumassa seiniin. Mieluummin tapan teidät molemmat. Hänen äänensä mataloitui ja muuttui hirviömäiseksi nauruksi. Meidän on hypättävä kuistille, sanoin. Raftille ja takaisin Monkille. Missä te pojat olette? Nainen kysyy. Kuului märkä läimähdys, kun jokin osui vastapäiseen oveen. Ovi repöytyi irti saranoiltaan. Vittu, minä menen, Cruz sanoi, työnsi minut sivuun ja rikkoi hyttysverkon yhdellä iskulla. Hän heitti tyynypussin ulos. Se putosi kuistille. Sitten nähdään, hän sanoi, rukoili hiljaa ja hyppäsi. Katsoin ulos. Cruz putosi kuistille, liukui, mutta ei pudonnut mereen. Laudat irtosivat hänen altaan. Hän nousi ja viittoi minulle. Niin te siis olette täällä, nainen sanoi ovella. Kuulin lihan laiskeen ja metallin vääntymisen. Hän murtautui sisään huoneeseen vastapäätä. En odottanut. Hyppäsin. Putosin. Se oli yhtä aikaa sekä nopeaa että loputtoman hidasta. Maailma liikkui kuin veden läpi. Sade piiskasi kasvojani ja silti näin kaiken, pyörivän vesipatsaan, salamat, aaltojen murskaavat harjat. Ja kaiken yllä, naisen kimeän, hirviömäisen naurun. Rysähdin rintakehä edellä kuistille ja ilma karkasi keuhkoistani. Isku irrotti lautoja ja jalkani valahtivat kylmään mustaan veteen. Rimpuilin, yritin saada otetta kaiteesta, mutta sade teki puusta liukkaan kuin öljytty metalli. Sormeni lipesivät ja vajosin. Kylmä vesi iski kuin jääkylmä sähköisku. Kehoni lamaantui hetkessä. Onneksi pelastusliivi piti pääni pinnan yläpuolella. Cruz! Huusin, mutta ääneni hukkui myrskyyn. Hän ryntäsi kaiteelle, tarttui siihen yhdellä kädellä ja ojensi toisen minulle. Tartuin häneen epätoivoisesti. Potkin, hän veti ja lopulta pääsin taas kuistin päälle. Olin läpimärkä ja tärisevä, mutta hengissä. Ikkuna yläpuolellamme räjähti rikki. Lasinsirpaleet putosivat sadepisaroiden mukana. Naisen nauru ei kuulostanut enää ihmiseltä, se oli syvä, demoninen, kupliva ääni, joka kaikui jokaisesta laudanraosta. Täytyy mennä, karjoin. Syöksyin lautalle. Jalkani iskivät kaiteeseen ja kaaduin sisään. Iskeydyin kasvoilleni ja tunsin veren maun suussani, mutta pakonomainen paniikki sai minut liikkeelle. Nousin ja viittilöin Cruzille. Yläpuolellamme hirviö hakkasi tentakkeleitaan talon seiniin. Jokainen isku ravisteli koko rakennusta. Lautoja putosi mereen. Talo oli jo puoliksi romahtamassa, eikä tiennyt kumpi meidät tappaisi ensin, myrsky vai se olento. Cruz nosti tyynypussin ja heitti sen lautalle. Mutta se, mikä putosi lauttaan, ei ollut tyynypussi. Se muuttui ilmassa. Se oli ankkuri. Musta, sahalaitainen, terävä kuin partaveitsi. Ei rahaa. Ei koruja. Vain rangaistus. Ankkuri iskeytyi lautan pohjaan ja repäisi siihen suuren repeämän. Vesi syöksyy sisään välittömästi. Lautta alkoi upota. Oho, vittu, karjoin.
Mutta paniikki ei saanut minua lukkoon. Tunnen itseni merellä, toimin nopeasti. Sormenpääni löysivät Liithermanin taskusta. Ojensin käteni, avasin terän ja aloin sahata köyttä, joka yhdisti meidät Monkiin. Tarvitsimme sen. Se oli ainoa reitti takaisin. Cruz. Tule, karjoin. Hän seisoi jäätyneenä, tuijotti juuri kadonnutta onneaan, omaisuutta, joka oli muuttunut kiroukseksi. Huusin uudestaan. Vasta 6. kerran hän nytkähti liikkeelle ja hyppäsi. Hän ei ehtinyt lautalle. Juuri kun sain viimeisenkin köydenkuidun poikki, näin mustan, limaisen tentakkelin syöksyvän alas kanssamme samasta ikkunasta, josta hän oli aiemmin tullut esiin. Se tarttui Cruzin jalkaan. Hän huusi. Hän potki. Hän löi tentakkeleita nyrkeillään. Mutta se piti hänessä kiinni kuin rautakahleet. Toinen tentakkeli tuli perässä, paksumpi, mastempi, täynnä imukuppeja, joista valui mustaa, syövyttävää nestettä. Se tarttui hänen kasvoihinsa. Hänen huutonsa vaimeni. Ravistus, veto, ja hän lensi kohti rikottua ikkunaa. Kohti hirviötä, joka odotti pimeässä ja nauroi. Vesi nousi lautassa polviini asti. Aikaa ei ollut. Kiedoin köyden käsivarteni ympäri ja hyppäsin mereen. Sukelsin ja nousin pintaan. Aloin uida kohti Monkkia kaikin voimin. Sade oli kuin neuloja iholla. Jokainen aalto yritti vetää minut takaisin. Puolivälissä kuulin suuren romahduksen ja tunsin, kuinka aalto syöksyy päälle. Talo sortui kokonaan. Aalto löi minut veden alle. Nousin pintaan ja jatkoin uimista. Näin Tiagon kaiteella, huutamassa minulle. Olin melkein perillä. Taakseni vilkaistessani näin, kuinka vesipatsas repi talon jäänteet ilmaan kuin tikkuaskin. Puunpalat ropisivat ympärilleni sateena. Jotkin niistä osuivat Monkin kylkeen. Lopulta saavutin veneen. Tiago ja minä saimme yhteisvoimin vedettyä minut kannelle. Heti kun olin ylhäällä, hän juoksi ohjaamoon, liukui märällä lattialla ja käynnisti moottorit. Sea Monk ulvahti käyntiin ja lähti pois niin nopeasti kuin vanha runko kykeni. Aallot heittelivät meitä, mutta Tiago piti veneen suunnassa. 30 minuutin kuluttua myrsky jäi taaemmas ja pystyimme hidastamaan. Hän tuli luokseni. Olin kylmä kuin jää. Värisin. Suustani valui verta ja oksennusta. Mutta olin elossa. Me halasimme toisiamme ja itkimme. Olimme selveytyneet, tai ainakin osa meistä. Mikä helvetti tuo oli? Tiago kysyy. En tiedä, sanoin. Mutta meidän ei olisi pitänyt puuttua siihen. Anteeksi, että en kuunnellut sinua, kapteeni. Ei syytetä ketään, hän sanoi. Teimme oikean valinnan. Me yritimme auttaa. Se ei ollut Jumalan teko, sanoin. Se oli jonkin, jota Jumalakin pelkäisi. Tiago ei vastannut. Nyt, paluumatkalla, mietimme mitä tehdä. Cruzilla ei ollut perhettä, ainakaan tiedossamme. Poliiseille kertominen tekisi meistä epäilyttäviä. Rannikkovartiostolle kertominen olisi sama asia. Istun punkassa ja mietin, miksi juuri minä jäin henkiin. Olen päätynyt 2 vastaukseen. Ensimmäinen, kun äitini ääni kutsui minua, en mennyt. En nähnyt hänen kasvojaan. Cruz meni. Hän katsoi. Se merkkasi hänet. Toinen, Cruz yritti varastaa. Ahnäys. Hänen paheensa. Ja paheilla on hinta. Niin kai se menee.
Talo voittaa aina.